Morjesta vaan kaikille Sovilskuuden videon parissa. Ja tänään puhutaan vähän Mikko Rantasen treidistä. Elikkä siis viime lauantaina Mikko Rantanen on treidattu Carolina Hurricanesiin. Aamulla on saatu tieto. Ja nyt mä vähän kerron omia mietteitä. Tässä kaupassa siis Carolinaan on lähtenyt Avalansalta Mikko Rantanen ja Chicagosta Taylor Hall. Ja sitten Avalanche on saanut tässä takas Carolinalta Martin Nekasen ja Jack Druivin ja 2 draft-pickiä. Ja jos joku haluaa katsoa noin draft-pickit, mä en muista mitä ne oli ulkoa, mä muistan, että ne on tälle ja ensi vuodelle, niin voi käydä katsomassa jotain muuta informaatiota. Mutta ei nyt puhuta siitä enempää. Ja Chicago on saanut tästä Carolinalta ton kans yhden draft-pickin, koska Carolinassa siirtyi yhden ruotsalaispelaajan pelaajaoikeudet Chicagolta. En nyt muista nimeä ulkoa. Ja toi Chicago maksaa puolet Rantasen palkasta. Tää on tosi surullinen, tai omasta mielestäni vähän sad, koska on Avalanche-fani ja tää paita, mikä on tällä hetkellä päällä, on Rantasen paita. Ja niin, Rantanen oli toiseksi lempparipelaaja Avalanchelta heti McKinnonin jälkeen. Ja McKinnon on itsekin sanonut haastatteluissa, että on surullista, että Rantanen on lähtenyt pois. ja samoin on toi Jared Bednarkin. Ja niinku ihan koko joukkoa on niinku allapäin siitä ja näyttää todella oudolta, kun näkee Mikko Rantasen Canesin paidassa, mutta semmoista se elämä on. Mä olisin kyllä halunnut, että olisi päässyt sopimukseen Rantasen kanssa Colorado, niin se olisi sitten pelannut siellä seuraavat 8 vuotta. Mutta ihan selkeästi kaikista pisimmän korren tässä vei toi Hurricanes sai ihan, ainakin minun mielestäni, tällä hetkellä koko NHL:n parhaamman oikean laitahyökkäjän, tai ainakin parhaimmistoa, jos ei paras. Niin tää on todella paha, koska nyt Avalanchen voittomahdollisuudet laski hyvin paljon, ja nyt kun niillä onkin toi peli on silleen, että kyllä se vähän paremmin kulkee kuin alkukaudessa, mutta ei sekään niinku mitenkään hirveän hyvin. Me ollaan tosi tiukastikin tuossa wildcard-paikassa, villikorttipaikassa, mutta ei hirveästi enemmän. Rantanen on panossa ensimmäisen pelin sunnuntaina, muistaakseni, Islandersia vastaan. Ei saanut tehopisteitä siellä, mutta näytti niinku paljon nopeammalta kaverilta siellä. Mä veikkaan, että se johtuu siitä, koska Coloradossa Mikko pelasi aika pitkiä minuutteja, mutta sitten tuolla, kun Canes on tunnettu siitä, kun se peluttaa aika tasaisesti kaikkiin 4 kenttää, että Mikon ura voi lähteä ehkä jopa vähän kovempaan nousukiitoon, koska sen ei tarvitse pelata niin paljon minuutteja ja se on sillä hyvä. Mutta mä toivon, että Mikko Rantanen, tää nyt on kyllä ihan hatusta heitä, mutta jos se saataisiin jossain vaiheessa vielä joskus takaisin Avalancheen, koska tässä, niinku, mä en tiedä mitä tästä tulee. Martin Nekas ei pysty paikkaamaan Rantasen paikkaa siellä kentässä. Ja siellä on koko joukkue allapäin. Mä nyt keksi ihan mitä mä sanon, mutta se on kyllä tosi surullista, kun Rantanen on niin paljon saavuttanut jo Avalanchessa. Se on saanut siellä 21-22 kaudella sen Stanley Cupinsa. Vähän sen 680 pisteitä on tehnyt. Ja se on tehnyt ensimmäisen suomalaisessa 2000-luvulla sen 100 tehopistettä. Se on rikottua 2 kertaa. Että kova palo Avalanchelta ja se tarina, mikä se ympärillä on niinku syntynyt, niin se on jotain todella hienoa. Mutta
mä en nyt ole varma kauan tää videota tässä on mennyt ja kuinka kauan mä jaaritellut tässä on. Mutta pistäkääpä vaikka kommentteihin, että minkälaisia videoita haluaisit. Haluaisitteko Coloradosta tai NHLstä videoita vai jotain niinku vaikka, jos haluatte jotain vaikka peruspäivitystä, niinku semmoista logikamaa, niin pyytäkää. Mulle on siis ihan sama oikeastaan. Ja joskus voisi tulla vaikka pelivideoitakin, varmaan NRiä tai Fortnitea, mitä ikinä haluatte. Mut vielä tohon tradeen, että mä en itse saanut tietää vasta sunnuntain tästä tradeista ja olen hyvin surullinen tästä, koska näin tapahtuu, koska Mikko Rantanen on lähtenyt sieltä Avalansesta pois. Ja se oli vaan niin hienoa se Rantanen Mäkikin on kemia ja tutkopari oli niin kova. Ja silloin vielä kun Landeskog pelasi siinä ykkösen vasemmalla laidalla siinä, niin se oli niin kova kenttä. Mutta kun Landeskog on ollut sen Stanley Cupin jälkeen ei ole pelannut, on loukkaantunut sen polvivamman takia, niin sekin on vähän paha. Jos nyt Landeskog tässä palaisi jäälle ja pelaisi aika hyvin, niin tavallaan sillä olisi vielä mahdollisuuksia, tai olisi niinku vielä vähän paremmat mahdollisuudet. Niinku, mahdollisuus siellä playoffeissa on laskenut voittaa enää Stanley Cupin. Toivon kyllä, että voittaa. Mä toivon, että tää ei nyt vaikuta ihan hirveästi siihen. Mut siihen vielä, että miten vertaa vähän, että miten Avalansen miehet on ottanut Negasin ja Ryypin vastaan, jos vertaa siihen, miten Kensin miehet on ottanut Rantasen vastaan, niin se on kyllä selkeästi näkee, että kumpien mielestä oli parempi kauppa. Kun eihän se Ryyppi ja Negasi hirveän kauan siellä Kensissä ole pelannut, ja ei niin, ehkä ihan niin tärkeitä pelaajia, jos vertaa vaikka Rantaseen. Mutta niin pistäkää kommentteihin, mitä videoita haluaisitte. Ja jos mulla jäi nyt jotain sanomatta, niin menkää vaan vaikka YouTubeen ja laittakaa hakusanaksi Mikko Rantanen trade. Niin saattaa aika paljon informaatiota siitä. Niin se oli Vilsku täällä ja minähän seuraavan videon parissa. Se on moro.